Mä valitsin Lahden ammattikorkeakoulun mediatekniikan, koska se kiinnosti alana, koska olen aikaisemmin jo harrastellut esimerkiksi kotisivujen tekoa sekä aina tykännyt näpertää jotain pientä visuaalista. Mediatekniikan opintosuunnitelma on aika laaja ja antaa kyllä hyvät mahdollisuudet suuntautua lähes mille tahansa media-alan sektorille. Se on sitten omasta mielenkiinnosta paljon kiinni, mihin aikoo panostaa ja erikoistua. Meillä on perusopintoja esimerkiksi matematiikkaa, fysiikkaa ja kieliä, eli englantia ja ruotsia. Moni vähättelee matematiikan ja fysiikan opintoja, mutta mun mielestä ne kehittää ongelmanratkaisutaitoja ja loogista päättelyä. Itse mediatekniikan opinnot koostuu useista eri ohjelmistojen läpikäymisestä. Me ollaan käyty läpi ohjelmistoista työkalut ja niiden erilaiset ominaisuudet. Esimerkiksi 3D-mallintamisessa aloitimme ihan yksinkertaisista objekteista. Sitten pikkuhiljaa siirryimme suurempiin kokonaisuuksiin ja tarkkuutta vaativiin harjoituksiin. Lopussa hyödynsimme saatuja oppeja 3D-animaatioiden parissa. Sitten meillä on ollut kuvan käsittelyä, grafiikkaa Illustratorilla, videoeditointia Premierellä ja liikegrafiikkaa After Effectsillä. Lisäksi peruskoulutukseen kuuluu nettisivujen julkaisua ja ohjelmointia. Näitä kaikkia oppeja hyödynnämme useissa projekteissa. Projektikursseilla työskentelemme sekalaisissa ryhmissä ja ohjelmistotekniikan opiskelijoiden kanssa. Projekteissa myös valmistetaan ja kehitetään erilaisia kokonaisuuksia asiakkaiden kanssa. Itse olen opiskellut muun muassa liiketalouden puolella espanjan kieltä ja muotoiluinstituutin puolella videokuvaamisen perusteita. Koulu antaa siis hyvät mahdollisuudet toteuttaa itseään ja valita kursseja oman maun mukaan. Sitten meillä on erillisiä eri alojen opintopolkuja, joihin voi osallistua, jos haluaa laajentaa osaamistaan tiettyyn suuntaan. Suosittelen mediatekniikan koulutusta Lahden ammattikorkeakoulussa sen laaja-alaisuuden vuoksi. Opetus on laadukasta ja ohjelmistot ja laitteistot ovat hyvät.